Varainhankintaprojekti pitäisi startata. Kaikki odottaa, että joku muu uhrautuu. Nostan käteni. Muut pitää mua hulluna. Kaikki ne tilausröykkiöt, jakelurumba ja maksujen metsästys. Mutta ne ei ole kuullut Jareksista. Kampanjan aloitus vie vain hetken. Täytän lomakkeen verkossa, saan sähköpostiin ohjeet ja toimitan myyntilinkin myyjille. Sitten kaikki ryhmän jäsenet jakaa linkkiä omalle lähipiirilleen. Asiakkaat tilaavat ja maksavat tuotteet verkkokaupassa, ja ne lähetetään suoraan tilaajille. Jareksin tuotteet on käytännöllisiä ja turvallisia, ja nämä Green Co-sukat valmistetaan orivedellä. Tilauksen voi tehdä myös perinteisesti paperilomakkeella. Tällöin myyjä tekee tilauslistan pohjalta tilauksen, maksaa sen, jakaa tuotteet ja kerää rahat. Käyn päättämässä kampanjan ja ilmoitan samalla tilinumeron. Tuotot tupsahtaa meidän tilille. Miten helppoa ja nopeeta.